Oi joo, mulla on kaunis kootimiikki. Crazy sleep. Mut niin, tänään mä teen nyt make-up removal videon, koska vittu miksei. Koska mulla ei muutakaan tekemistä ja no, mä katon YouTubea varmaan tässä. Ehkä mä laitan tuolla YouTubeen pois. Laitetaan musiikkia. Mikä ettei jotain kivaa musiikkia, koska vittu miksi ei, mulla on tylsää, joten BRB. Okei, mä oon back. Ensin tietenkin meidän pitää... Missä mä oon hukannut sen? Venakkaa se katas. No niin, nyt. Mun kamera saatana sanoo heippa. Sä päätti, että mä en nyt tee tätä videota, mitä vittua. Mutta anyways, ensin, ennen kuin mä aloitan, niin mä haluan vaan sen sanoa, että mä en teen nyt toisen videon, koska mä en keksi mitään. Mä olin tyhjä. Ja mähän tein vissiin sen yhden videon, missä mä olin silleen, että make tutoriali, Slay Queen, oh my god. Mut niin, se oli kyllä aika... Jaa. mä tein sen osastojaksolla, okei. Okay. Mutta nyt ensin... Tekeen nää ripset. Tää on niin outoa ilman ripsiä. Mä en pysty elämään ilman ripsiä, koska jos mulla ei ole ripsiä... Irti mun sormista! Jos mulla ei oo mun ripsiä, niin mä kyssaan. Koska... Niin. Mutta siis ensin... jos ensin mä käytän siis... Mä tiedän, että monet tulee varmaan... Jos mulla on siis aika moni kaveri sanonut, että miksi sä käytät pyyhettä, kun sulla voi olla niitä vanutyynyjä. Mä en käytä mitään vitun vanutyynyjä! Mä käytän pyyhettä, koska waste of fucking money. Waste of fucking money. Okei? Okay? Ja mä käytän Garnieria, suosittelen, koska tää on oikeasti tosi hyvää sun iholle. Ja siis tää myöskin niin siis tää pistää niinku kosteuttaa sun ihoa ja tekee hyvää sun iholle kans. Eli mä pistän sitä niinku tähän pyyhkeeseen. Blup blup. Blup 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 blup. Blup blup blup. Sitten sä pyyhit. Mä varmaan speedappaan tän. Oh god, mitä vittu? Mut joo, speed up. Miks mä näytän täältä? Näytän siitä, että mä syön jotain vitun. Tällä hetkellä mä juon niinku moottoriöljyä. Pois. Y'all, what happened? Eka mä olin tämmönen... Nyt mä olin niinku, girl. Niinku, girl, bye. Niinku, girl, bye. Girl. Okei, noin. Mä oon pyyhkinyt nyt mun meikit pois. Mä otin mun hupparin kanssa vähän pois. Sitten mä siirrän teitä. Sitten on vähän skincare time, koska mun energia jo loppuu. Ja by the way, mä en suosittele tätä, jos sulla on herkkä iho. Jos sulla on atopinen ihottuma, älä käytä tätä. Älkää käyttäkö tätä. Vittu tää kirvelee, käy kipeätä. Ai saatana, ei enää ikinä. Ai sit, pitäis mulla vieläkin silmästä tätä. Siis oikeesti.
Noin, mä sain enemmän pois. Vittu. Ensimmäinen asia, mä vähän nostan mun hihoa, koska... Joo. Ja by the way, jos teillä on... Tää on nyt side-juttu, tämmönen asia. Jos teillä rasvottuu tukka niinku vittu tosta vaan ihan vitun nopeasti, vaikka sä oot käynyt suihkussa vaikka eilen, ja sun rasvottuu tukka niinku tulee... Niin... Käyttäkää tätä. Tää on Batisten Tropical Dry Shampoota. Ihan helvetin hyvä, koska mä itse tykkään käyttää tätä sen takia, koska tää oikeesti jees. Tää ei oo semmonen, tiiätsä, semmonen moussemainen. Tiedätkö semmoista hiusvahaa? Niinku se ei tunnu niinku vahalta. Sä niinku suihkutat tätä ja sit sä vaan niinku, tiedät, harjalla tai käsillä vaikka teet tälleen näin. Niin sit sun hiukset ei oo niin rasvaset enää. Ja tää on oikeesti tosi hyvä, että mä suosittelen, että käykää ostaa tämä Tropical Batisten, niin tätä saa esimerkiksi Sittarista tai Prismasta. Se löytyy yleisesti niinku shampoo-puolelta tai hiuskin-osasta. Se, että niinku hiuskin ylipäätänsä niinku shampoo-lähistöllä ja sillä missä on shampoota, saippua tai niinku hiuskinetta, että niinku näitä hiushuuhde tai niinku semmosia hoitoaineita esimerkiksi. Mä sain tän mun äitipuolelta. Joku Hair Project Leave-In Keratin Spray. Shields and moisturize and repairs dry hair and damaged hair. Eli tää on jotain hoitosuihketta todennäköisesti, jos mä ymmärsin oikein. Eli mä aion käyttää tätä varmaan jossain vaiheessa. Sitten ennen kuin mä laitan mitään, niin tässä on tämmönen Instant Detoxifying and Energizing Facial Exfoliator, joka siis small amount into skin cleansing and then rinse through the lukewarm water. Okay, so eli mä en ymmärrä mitä tää on, mutta se on jotain tämmöstä. Jos te tiedätte mikä tää on, niin kommentoikaa, koska mä en oikein osaa suomentaa. Able Skincare London. Joten tänään testis. Koska... Tässä mä oon tehdä tän. Niin se korkki meni. Apua. Sitten tässä on tämmönen. Okei. Sitten sä otat sen irti. Mä heitän ton roskiin. Mulla on roskis tässä. Mulla on roskis! Mä en heitä näitä pois. Tolleen vaan. Eli tätä ei saa laittaa silmien lähellä niin liikaa. Mitä tää on? Oh my god, tää on outo. Siis tää vissiin tekee jotain hyvää sun iholle. Mä en tiedä. Tätä ei saa laittaa liikaa kuulemma, niin mä laitan tosi pienen määrä. Ja sitten tämän pitää antaa vissiin... Antaa istua. Oho. Ehkä mä laitan pikkusen lisää, koska vittu, miksi vittu ei? Vissiin kuori sut kuolutta ihoa, jos mä ymmärsin oikein. Mut koska mulla ei vettä, tai onhan mulla vettä tossa, se on lämmintä vettä, koska mä otin sitä varmuuden vuoksi, kun mä luin ton aikaisemmin, niin mä kaadan sitä vähän tähän. Okei. Grauta. Mä en sinänsä osaa käyttää, mä en tiedä pitääkö täällä Tää on tosi outoa. Mutta anyway, sitten seuraavaksi mitä mä käytän, niin tää on oikeastaan aika... Mä vähän speedappaan varmaan tätä kohti. Tää on se mitä mä käytän tää on semmoista Avon Encanto Gorgeous Lotioni. Tämmönen kultainen pullo. Koska se on hieno. Mä en tykkää kultaista, koska se on hopeas. Se on hienompi. Mä laitan tätä, koska tämä myös tekee hyvää sun iholle. Koska skincare, mä laitan maskin aikaisemmin. Tähän vitun keijorek. Lolala. Vähän vitu outo. Anteeksi. Sitten mä laitan taas Avon tämmöstä toista, joka on vähän kosteuttavampaa.
Mutta joo. Oh my god! Mä kaadoin mun puhelimen. Ups. Kamera tippuu. Apua. Sitten toinen on tämmönen suihke, tämmönen Happy Bliss, tämmönen suihke, tää oikeastaan tuoksuu aika lailla joku sitrus. Mutta on aika, tääkin on jotain kosteussuihketta. Hiuksia. Nom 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 nom. Ja sen mä annan olla, koska sitä mä en pyyhi pois. Koska sen takia, miksi mä pyyhin pois ton rasvan, on se, että koska se kuorii multa, koska se kosteuttaa, niin se kuorii multa kuulutta ihan pois. Niin sitten siinä vaiheessa mä käytän pyyhettä, koska vittu, miksei. Mä en osaa oikein käyttää, mutta varmaan kattoo näistä, tähän joku ohje. Mutta jos te tiedätte, niin kommentoikaa, koska mä en oikein osaa sanoa, mitä tää niinku on. Näyttää tältä. Tämmönen korkki ja tommonen. Joo. Mut kattoo mitä mä saan aikaan. Anyways, tai tämmönen meikin poista video, koska vittu, miksei. Hei. Ja by the way, Abracadabra ja Disease mun Lady Gagalta on vitun bängereitä. Nää kaksi biisiä tässä. Kuunnelkaa. Koska bitch, siis niin slay, niin vitun slay, siis mä siis sain ilmoituksen. Mut joo, anyways, One, two, three.